tosiaan nyt jotain hengitysongelmia. Et jos on tosi raskasta hengittämistä, niin koittakaa olla välittämättä. Ei ole satoja, koska niihin uskotaan, että näin tapahtunut ja näin... Syystä se on aika suosittu hahmo. Sellainen, vaikka alun perin se on ruman näköinen, pitkäinen ja sellaiset satuhahmo, eli siitä todellisesta päästä. Иван Лебедь, неждан, незван, повернул избушку, разбудил старушку. Стоял себе задом, где в обители тем фасадом. Не серчай, бабуся, не серчай, Ягуся. Помоги мне Настеньку найти. Помоги мне от беды ее спасти. И не жди от меня подпольного. Ja muutama sana, minä lupasin, minä olen myöskin Suomi-Venäjän seuran jäsen ja huomenna teille jaetaan näitä aikakauslehteä ja minä lupasin, että minä mainostan ne vähän, eli tämä varmasti teille on tuttu ja en tiedä onko joku teistä on oli osallistunut. Käykö se? Noin. Nyt meillä on update, me ollaan täällä bussipysäkillä. Kattoo päästäänkö me bussiin. Porukka voi olla myös siinä kunnossa. Ja toinen se, että me varmaan joudutaan ottaa vielä toista bussia, koska meillä on aika paljon täällä ihmisiä, kuten näkyy. Huonon painoajan tässä. Montako meitä on tässä? Älä vähän alle 100. Hei, onks kellään avainta tonne yliopistolle? Mä puhun tällä salilla. Onko se järvi? On se ihan Vancouver. Se on järvi. Mä sen itse asiassa näin. Ei se ole ne olympialaiset. Se on eniten järviä. Missä on muussa maassa. Tän takia meillä on vielä lanseerannut tätä hommaa. Meillä on vielä tullut faktoista sen. Se on vasta ideatasolla. Tää on ollut vasta niinku nimenomaan idea. Michigan on järven rannalla, se on ihan oikeassa. Ja niinku vielä niinku kannalta. Valinnan vaihtoehtoja, varaa valinnan. Joo, se vähän Hirveä vaan on kaikki samaan aikaan tullut. Tuntuu edelleen helvetin. Se on niinku merkki. Se on oikeesti. Aivan. Tässä kuulostaa niinku oudommalta, mitä se oikeesti on. Olisiko sun video heittämään? Mä oon nähnyt sen videon. Joo, oon nähnyt sen videon. Se on nähnyt video. Niin se tiedät. Se on niinku helvetin hyvä juttu. Näytti ihan mielenkiintoista. On se tästä. Käynyt aiemmin slaavilaispäivillä. Joo, mä voin aloittaa. Mä oon käynyt, nää on nyt mun 5. slaavipäivät ja valitettavasti ehkä viimeiset, mutta oon käynyt vuodesta 2021 lähtien ja on aina ihan paras. Vuoden kohokohta. Nää on toiset slaavipäivät itselläni ja mä opiskelen toista vuotta. Mä oon nyt käynyt 100% kaikilla slaavipäivillä. Joo. Tykkään kyllä näistä. Minne on ollut mahdollisuus lähteä. Siis nyt olisi kyllä hyvä, jos se olisi itse hävittänyt näitä vanhoja slaavipäivämerkkejä. On meilläkin se meidän slaavipäivä. Myydäänkö tuolle konkurssille, laittakaa tarjouksia. Pari viikon jälkeen tyttö
jo sen isosiskon kaa. Mikä on sun lempi slaavilainen satu? Satu? Joo. 3 saturia. Tripokantria. Mä en tiedä mikä se on venäjäksi. No, niin on totemieläin. Totemieläin? Mikä se on? Eläin. Joku eläin. Mikä mulle totemieläin? Kissa. Yes. Käytännön asia. Kyseessä on minun läppärini, joten toivon, että se myös säilyy ehjänä. Elikkä jos sinulla on joku kiva hovi... Slaavikyykössä voi vittu. Mä en kyllä pääse vittu noin alas. No edes jotenkin. Sä pystyt... Ei eksyttäisi seirenikään. Loistakoon Shanghain valot, taivaalaiskoon myötä New Yorkin talo. Mä suljen silmäni ja nukahdan sun viereen viimeinkin. Tää jätkä. Я ему за напиток. Мне нет Катюша с тобой?